sve ono fajno, sad pa kad se bilo je moro sami. Thank you.
15 kiloa. Ja tankku on 130 kiloa ja Sami Viitala vuoro. Hyvä Sami! Nousee! Nousee! Voitettu kannattaa.
vuorossa Sami Viitala sama paino. Thank you.
siellä. Tällä tuloksella Pekka siirtyy toiseksi. Seuraavaksi 405 ja Raimo Välimäki. Painaa, koska siis... Mitä niin, mutta tässä on
menemään aikaa on vielä yrittämätä. Aika käy. Pidä. Rutistaa. Seuraavana puolella.
ta ovakaj presedno skinta. Ale, kako, nyt löytyy vauhti. No ne. Eikä painakaan oikein mitään. Siellä. Kaksi ensimmäistä mennä. Kolme jäljellä. Puoli minuuttia aikaa mennä. Kolmas tynnyri lavalla. Kaksi jäljellä. Ei jaksa enää. Kaksi jäljellä. Kaksi minuuttia jäljellä on myös aikaa. Kannustakaa vähän, että on lisää voimaa kummasti. Loppuuko usko? Ota kiinni vaan. Ei para. Tulokseksi tuli kolme tynnyriä ja kolme minuuttia. Juoksuu.
Ja siellä. Kolme jäljellä. Täytyy pistää se puoltaan, niin
nyt on vaan nostoa vajaa. Se on siinä. Vielä pitää ne rupistus. Riittääkö voimaa? Yleisö voi koittaa tuottaa niitä tyntyreitä, niin varmaan 100 kiloa oikein painaa, kun se on tuommoinen sähköpiakka.